Aatelkaa nyt, että ihmiskunta meni tuommoiset 300 000 vuotta tietämättä lainkaan, mikä aurinko on. On otettu aurinkoa ja sitä on palvottu ja sen avulla kasvatettu kasveja syötäväksi. Ja siitä on tehty runoja vuosituhansia, mutta kukaan ei tiennyt, miten se on niin kirkas ja kuuma. Mä havahduin tähän aurinkoasiaan, kun mä luin tätä Adrian Bucklin kirjaa Tieteen satumaailma vuodelta 1887. Siis suosittelen, aivan loistava kunnon luonnontiedefanin kirjoittama. Mutta aurinkon kohdalla pientä kompurointia tieteen satumaailmassa. Ensin siinä aivan oikein lasketaan, miten iso on aurinko. Esimerkiksi, että auringon sisään mahtuisi 1,331,000 maapalloa. Joo, mutta sitten tämä kirkkausjuttu. Adrianin mukaan 1800-luvun keinotekoisista valoista kirkkain oli kalkkipallo, jota happi- ja vetyliekissä poltettiin, jolloin se oli niin kirkas, ettei sitä voinut silmiään vahingoittamatta ollenkaan katsoa. Jees. Mut sitten, lukija viedään äärimmäisen jännityksen äärelle. Adrian kirjoittaa, että jos meillä olisi auringon kokoinen mötikkä, tätä kaikkein kirkkainta mahdollista kalkkipalloliekkiainetta, niin se ei silti olisi yhtä kirkas kuin aurinko, vaan tarvittaisiin suorastaan 146-kertainen määrä tätä kalkkihommelia, että siitä tulisi yhtä paljon valoa kuin auringosta. Lukija on nyt todella odottamassa arvoituksen ratkaisua. Miten niin? Miten voi olla? Mutta ei. Adrian lähtee kirjoittelemaan ihan muista asioista. Miksi näin? No, silloinhan 1800-luvun lopulla ei tiedetty vielä kvanttimekaniikasta eikä ydinfysiikasta. Tarvittiin Max Planck ja Henri Becquerel, Marie Curie, Pierre Curie, Niels Bohr, Erwin Schrödinger, Lise Meitner, Paul Dirac, hirveä määrä fyysikoita, muitakin kuin nämä, ja sitten alkoi asiat selvitä. Ja nykyään me tiedetään hyvin. Auringossa tapahtuu fuusioreaktio, siellä vetyatomeita ja heliumatomeita yhdistyy raskaammiksi alkuaineiksi, ja semmoisessa prosessissa vapautuu energiaa. Ja siksi aurinko on niin kuuma ja kirkas, ja siis tässä ydinreaktiossa vapautuu ihan älyttömästi sitä energiaa, enemmän kuin missään kemiallisessa kalkin polttamisessa. Ja parhaillaanhan tätä auringon voimanlähdettä koetetaan valjastaa fuusioreaktorissa, jolloin saataisiin puhdasta energiaa käsittämättömät määrät. Ja kyllä se jonain päivänä vielä sekin onnistuu. Eli noin 300 000 vuotta ihmiskunta meni tietämättä, mikä aurinko on, mutta viimeiset 100 vuotta me ollaan tiedetty. Eläköön tiede!